Perkele. Vuosikausia olin tehnyt töitä tullakseni sulkeutuneeksi. Ja näin saavuttaakseni kirjailijan uskottavan imakon ja luovuuden tilan. Ja nyt minun pitäisi yhtäkkiä avautua jokaiselle vastaan tulevalle tuntemattomalle ihmiselle. Ensin vaivuin masennukseen. Mutta sitten keksin. Minun olisi vain päästävä jollakin keinoin maaniseen tilaan. Se mahdollistaisi kuvata kaikki elämäni sietämättömät ihmiskohtalot. Nolot sattumukset, yölliset puuhat, viinanjuonnit, salaliitot, syrjähypy, avioerot, maasta muutos, lasten syntymät. Kaiken tuon muodottoman massan, joka muodostaa tunnustuksellisen kirjallisuuden. Mutta miten pääsisin tuohon tilaan? Sitten minä keksin sen. Täytyisi vaihtaa henkistä maailmaa täydelleen. Ja minä päätin vaihtaa sen autojen maailmaan. Koska autoa ja merkkiä vaihtamalla olin aiemminkin elämässäni reagoinut kasvuuni ja sen vaiheisiin. Ala ei siis ollut minulle outo. Kiertelin pääasiassa käytettyjen autojen liikkeitä, koska niissä valehdellaan niin hyvin. Käytetystä autosta voi sanoa mitä vaan, se kestää sen. Käytetyllä autolla on tarina. Sitä on ajettu, siinä on poltettu tupakkaa, sillä on tehty reissu, joka olisi saanut jäädä tekemättä. Sillä on ajettu raveihin, sen takapenkillä on tahroja, joista kukaan ei ota vastuuta. Myyjä puhuu vain nykyisyydestä. Menneisyys täytyy tajuta itse. En etsinyt autoa, joka sopii ihmiselle, joka tietää paikkansa tässä maailmassa ja pystyy suhtautumaan sijaintiinsa rauhallisesti ja käyttää kondoomia ilman erillistä pyyntöä. Nyt minä hain autoa, jota polkaisemalla pääsee suoraan helvettiin. Minä hain näkyvää.